Nyt uutisia helpolla suomen kielellä. Ei hyvää päivää. Ensin jatkaa Turkin pynä. Erdoğan sai vähän yli 2% äänistä. Vaali oli epäreilu. Ihmiset ostavat nyt paljon juhlia. Julia Halme, vaatemyyjät sanovat, että tämä on aika semmoisia basic-värejä. Vaatemyyjät sanovat, että tämä on enemmän vaatteita kuin viime yllätys. Tämä on urheilukauppa Jyväskylässä. Jyväskylässä on museo. Aalto 2 on museon nimi. Museossa esitellään kaikki suomalaiset. Tommi Lindi on museossa. Sekä mun suosikkipaikka että yleisöhitti tulee olemaan tuo näyttely. Jyväskylässä on uusi yleisö aukesi viikonloppuna. Sälenee vittuasti. Muu pää. Kemiin.